Jep, ja sitten jatkoa. Elikkä tota no niin, meidän pitää nyt saada toi... Toinen lokasu ei nyt tohon viritetty. Missä mulla on se... merkkauspussi. Kyllä se nyt sit sekin hävittää, kun sitä just olisi tarvinnut. No, kokeillaan sit suoraan tällä. Kato vielä tuolla. Ja muuta. Joo. Juostapa toi nyt. Tää on hankala tälle rullamitalla, niin tämmönen 1,6. Sitten pitäis niinku noin mittaa. Se olisi niin kuin siinä. Noin. Tämä on vielä tarkistusmittaus tuosta, että saadaan tota noin kohilleen se. Ja kyllä mä mittasin sen nyt väärin. Kyllä se on 1 sentti. Mutta se on siinä kohdalla. Eli ei tää ensimmäinen viiva, vaan tämä joo, kyllä se siihen nyt menee. Ja sitten tää pitäisi olla sitten pyöreät 4 milliä. Sitten mitataan se vielä tuosta. Ja jos tuosta nyt sitten täsmää, niin sitten pannaan vaan kiinni kylmästi. Eikö se on nyt jo, nyt meni jo 5 minuuttia. Se on siinä. Noin. Nyt se siihen saadaan sitten. Se näissä on just näissä custom-lokasueissa, kun ei näissä on niinku sitä, että nää joutuu itse tekemään nää systeemit tähän.
että mistä se tulee niinku kiinni. Noin. Kolme. Joo, ja viisi. Kyllä, nyt se on siinä ihan kohdilla. Että tolta pohjalta se siihen nyt sit saatiin. Sit silleen. Tai se siinä liimattu. Sitten täytyy tietysti nää ilmajousitus tänne saada. Tää nyt varmaan saadaan tänne, kyllä. Ja nyt erikoisuutena tietysti tässähän on tää, että miten me saadaan nämä pyörät sopimaan tänne. Mutta se, että mä oon suunnitellut tän silleen, että kun nämä ei ole vielä nämä, näitähän ei ole liimattu tähän näitä lokassuojia. Nää voidaan nyppästä vielä tästä irti. Ja nää on täällä takaa nää lokasuojat vaan liimattu. Niin me silloin saadaan nää pyörät sovitettua tänne, kun nää ei ole liimattu, niin tälleen. Näin se menee. Siinä. Tää. Kyllä se tästä saadaan laitettu. Nehän alun perin tarkoitettu nämä lokasuojat, että nämä tulisi tuohon amerikkalaiseen rekkaan. Mutta kyllä nämä eurooppalaiseenkin käy. Että ei silloin väliä mihin näitä laittaa. Löytettäis vielä se toinen tuohon. Noin, se on siinä. No. No on nysväämistä. No, tärkeä kuitenkin. Noin, otetaan noin. Nyt sitten varmasti pois nää. Tollaan. No, nyt ne on siinä sitten. Tuon pikkasen meni liimaa vähän nyt tähän pinnalle, mutta se täytyy sitten vaan rapsuttaa siitä
hiottaa ja rapsuttaa pois, sitten maalataan tuolla pohjavärillä. Tuota täytyy pikkasen paikata, tuossa on tommonen pikkunen hole. Pannaan siihen vähän jos me saatais teipillä tuohon. Täytyy tehdä näin, että missä mulla on kitti? Missä on mulla kitti? No niin, ja tuli sitä kittiäkin taas tempastuu vähän liikaa. Kai siihen saada pykättyä tuo homma sit tolle. Joo. Olisiko tänne johonkin kittiä laittaa, niin sitten ei tänne tarvita sitten. Pieni tuumaustauko. Ei ole pahaksi ollenkaan. Joo. Mitäs kun annan mustaksi? Tää runkokin kyllä täytyisi nyt kyllä maalata tästä. Että pohjavärinä tähän on saatava kyllä. Muuten tämä ei tästä lähde edistymään, ei sitten millään. Pannaan etuakseli eri väriseksi, sillä ei ole väliä. Joo, kyllä se tästä me jatkuu. Tässä nyt tällä kertaa en kerki muuta nyt tässä pykätä, mutta tulee taas sitten näitä pienosmallivideoita lisää, kun päästään eteenpäin. Tänne nyt ei on enempi tohon maalauspuolelle, mutta mä nyt laitan tosta kuvia vielä tähän videon loppuun sitten. Valokuvia siitä, että mitä mä tein. Että näihin kuvia sitten ensi kertaan.